Suomalainen nykysirkushan on nyt viimeisen 10-15 vuoden aikana noussut ihan valtavaan suosioon maailmalla. Sitä nähdään jatkuvasti kaikkialla ulkomailla, Keski-Euroopassa ja ihan siis Brasiliaa, Etelä-Koreaa, Australiaa, Amerikkaa myöten nämä taiteilijat kiertää. Eli hyvin kansainvälisesti tunnettuja ja arvostettuja. Tässä sarjassa on hyvin monen tyyppisiä esityksiä, että tässä on klovneria, tässä on ilma-akrobatiaa, jongleurausta, taikuutta, esinemanipulaatiota, vähän nukketeatteria, tanssia. Et ne esiintyjät niinku sekoittelee hyvin monenlaisia osa-alueita näihin tuotantoihinsa, niin ne on hyvin mielenkiintoisia siitäkin näkökulmasta. Se, mikä näissä esityksissä on kiehtovaa, niin on tietysti varmastikin kenen tahansa näkökulmasta se valtava taito, jota näillä sirkustaiteilijoilla on. On se sitten jonglaarausta tai ilma-akrobatiaa tai taikuutta tai mitä tahansa lajia, niin se jotenkin niin kuin maallikon silmäänkin niin kuin tuntuu, että wow. Ne on mun mielestä hyvin kepeitä ja ilmavia ja ihania esityksiä, että niistä tulee hyvä mieli. Et sillä tavalla, jos ajattelee, että haluaa lähteä iltaa viettämään ja saada hyvän mielen, niin uskoisin, että näistä kaikista jää semmoinen maku. Soy un hombre muy honrado, que me gusta lo mejor.